toinen heinäkuuta ja lauantai-päivä on tänään, eipäs kun sunnuntai. Ja tässä nyt on, aamulla tulin tänne ja tässä on tullut sateisia päiviä useampia ja eilen tässä käytiin sitten kuivattelemassa tätä putsaamassa sitten niiden alkuviikon valujen jäljiltä. Nyt on tässä sitten tuolla bitumiliuoksella liuostanut näitä pulttikorien ympärystejä pensselin kanssa ja kun saa tehdä tolleen tarkasti, että ei roisku tuonne ulkopuolelle valkoisille seinille. Ja puhistaminen oli jo yksi hommansa, siihen meni eilen aikaa ihan enemmänkin taas ja ne saa hangata ja jynssätä noista tuon kaiken karkean irtotavaran irti. Ja nyt sitten on 9 jälkeen tullut, kello on 12:30 kohta, niin se on mennyt aikaa sitten näiden kanssa, että on vielä irtopetonia poistanut niistä jonkun verran ja näitä sitten käsitellyt. Ja tossa sitten eilen käytettiinkö se paljon aikaa, että kun nyt on ollut sateisia päiviä, että etsittiin, että vettä taas tonne kellariin kertynyt ja mistä se sinne valuu ja paikoi sitä valuu seiniltä ja paikoi sitä valuu sitten niistä katto-onteloitten kuivatusreistä ja että mikä se reitti sille vedelle kulkeutua sinne kellariin asti sitten on. Ja todennäköisin arvaus nyt sille on se, että se vesi kertyy tuonne noille kattopinnoille, missä on noi kermit jo tuolla olemassa. Ja tuolla kun katsoo, niin toi reuna on tuolla vähän korkeammalla, niin ainoa suunta sille vedelle valua on tänne sisäpihan puolelle, missä sitten ei ole noita kuorikiviä ja mihin tulee se puuverhoilu. Sieltä se valuu sitten seinää pitkin tonne alas ja nyt tuolla näkyy toi uretaani niin tuolla tuo harmaa eristeen päällä. Mutta aiemmin siinä ei ollut sitä uretaania, että sinne se vesi sitten varmaan kaikki valuu mitä tältä katolta tuli ja sieltä se valuu sitten tonne kerrokseen periaatteessa joko tuohon onteloholvin päälle tai sitten niiden saumapetonien jostain raoista, jos siellä semmosia on ollut, niin sitten tuonne onteloitten sisälle ja sieltä tuonne kellariin. Ja nyt mä sitten niin kuin eilen kuivattelin noitakin saumoja ja putsasin ne tommosella puhaltimella, että sieltä saatiin kaikki roska pois. Että tuolla noissa saumoissa, mitä äsken näytin, niin siellä isompana tavarana tyyliin löytyi jo pieniä käpyjä ja kaikkien muutakin, mitä ne oli ne raot täynnä. Että paljon sinne on sitä paskaa mennyt, mutta se saatiin sieltä pois ja kuivateltua ne ja nyt ne on täytetty sitten uretaanilla tonne ton eristeen ja betonin välit täyteen. Ja jos se nyt pikkusen myös hillitsisi sitten sitä veden menemistä tonne kellariin ja tonne sisälle muualle, että rupee siellä rakenteet kuivumaan ennen kuin tuohon sitten saadaan kattoa päälle ja ulkoverhoilua myös noille kohille. Mut. Kattotyötkin rupeaa lähenemään, että tässä nyt sillä näitä on näitä tänne tekemässä, että nämä pitäisi kaikki nämä pitkittäissaumatkin tänne vielä liuostaa, että seuraavaksi alkaa telahommat sitten ja kun saadaan tänne noi kermit tänne reunoille ainakin ja kermit tarvitaan tähän keskellekin vielä höyrysuluiksi vastaavasti kun ne on laitettu tänne alemmaksi näihin saumoihin. Niin keskiviikkona olisi tiedossa sitten näiden kuorielementtien paikalleen laitto. Katsotaan nyt, miten kelit suosii. Et kermit pitäisi saada laitettua maanantaina tai tiistaina. Ja sateista ensi viikkoa on taas luvannut ainakin semmoista paikoissadetta. Että katsotaan sitten, että minkälainen sadekeli se nyt sitten oikeasti on tai ei ole. Mut muuten nyt sitten paljon on puutavaraa tilattu kattorakenteita varten, että heti kun vain ne kuoret on täällä, niin sitten alkaa kattorakenteiden kasaaminen ja terassirakenteet on myös tilattu, että tuolla on terasseille valmiina noin tolpat, että niitä pääsee sitten terassirakenteita tekemään ja kaivinkoneettakin on loppuviikolle tilattu, että tuonne tolppien väliin kävisi sirottelemassa soraa tuolta vielä ja sitten vähän maatakin varmaan tasoittelista. Pikkuhiljaa päästään näihin eteenpäin.
hyvin nämä hommat etenee tässä. Että katsotaan mitä saadaan tulevan viikon aikaan käyntiin ja miten nuo tukkeet nyt sitten niin auttaa tuohon vesitilanteeseen. Tuollaisessa kerroksissa, että tehtiinkö oikeita asioita. Ja täällä ylhäällä myös sitten paikkailin tuonne just sen veden valumisen estämiseksi. Tuolla etuseinällä on parissa kohti näkyy, missä vesi on valunut tuonne ton ylimmän elementin eristeen ja betonin väliin, ja sitten se on tullut ulos sieltä seuraavasta kerroksesta tavallaan siihen elementin pinnalle, ja sitten se näkyy tavallaan siellä ulkopinnalla märkänä. Niin sitten kanssa on noita lisää laitoin tuonne uretaaniin ja kaikkiin mahdollisiin rakoihin, mitä täältä vaan löytyi sitten. Osa niistä on jo poistanut noista pinnalla olleista uretaaneista sitten, mutta tuon liuostuksen eestä, mutta toivottavasti ne myös auttaa sitä, että tuo vesi ei nyt sitten niinku tuonne elementin ja eristeen väliin enää jatkossa menisi. Toki se meinaa, että se vesi sitten allastuu tänne katolle, ja tällä hetkellä ainoa reitti päästä alas on tämä porraskuilu, mutta pieniä valintoja joutuu tekemään, ja tuo nyt on se pienin paha, että tuolla on ovi tuon porraskuilun vieressä alhaalla, että sieltä on helposti lastoa sitä vettä ulos ja sitä sinne kertyy. Ei valu tuonne ulkoseinille ja tuonne eristeiden väliin, että jos eristeet saataisiin pysymään ja seinärakenteet kuivana tai kuivamaan ne pikkuhiljaa, niin olisi kaikki hyvin sitten. Mut, minä rupean noihin liuostusten kanssa ohi ja katsotaan, jos aikaa jää, niin pikkusen varmaan tuossa vielä ulkoseiniäkin saatan tuota kellarin osalta sitten maalailla. Mut, katsotaan taas seuraavalla kerralla, mitä silloin ollaan puuhamassa. Oikeastaan loppuu vielä, että videoita saa myös kommentoida, että katsojia niillä tuntuu olevan, mutta kommentteja niistä ei kerro. Toki saa kommentteja myös sinne kirjoittaa ja kysellä, että mitä tehdään tai esittää toiveita, että mistä pitäisi enemmän sitten kertoa, jos jotakin semmoista on, että haluatte, että mä kerron, että mitä ollaan tehty tai miksi ollaan jotenkin tehty jotain asioita.